Jätä finaaliksikaan! Ajatellen välierän paikkaa. 2 nopeinta jälleen tästäkin erästä välieriin. Ja miesten 4. ja viimeinen puolivälierä käynnistyy kello 13.05. Sen alkuun aikaa hieman yli vajaat 4 minuuttia. Tahti on tiukka, näin pitää olla. Tässä ei mitään ylimääräisiä hengähdystaukoja paljon tule. Kaksatakin on sen sijaan sen verran tällä hetkellä siitä, kun startti tapahtui. Kuten sanottu, niin aikaa, jossa nopeimmat tulivat alta 3 minuutin, mutta nyt ei siirretä enää aikaa. Nyt siirretään sijoituksia. Ja kuten sanottu, niin kaikki ne, jotka ovat loppukilpailussa mukana. Läks pojat! Intiat ovat erittäin hyvässä rykelmässä. Edelleenkin 2 virolaisia siitä kärjessä. Erittäin hyvässä rykelmässä tullaan.